Yeah, the monster's in corner. Täällä joskus haluttiin töissä. Mä oon tuosta jo vuosia pölähtänyt. Vuosia pölähtänyt tietysti. Useita vuosia, mutta tuota kuitenkin. Menee pölliä ja se pölliautot sisään ja siellä oli muuten montakin mantsisen visvillää tuo tää välillä panettu alas kun tullaan vastaan noita autoja. Joo, tuolla aitojen sisällä oltiin joskus töissä. Nyt siellä on venäläiset itse ajelee niillä konneilla. Jostain kohti näkyy aika paljonkin noita mantsisen tekemiä verveleitä. Tuolla näkyy, mutta heikosti. Ei sitä kyllä vahingossakaan. Ei niitä kuvaan saa. Parkissahan nuo oli valtaosa noista mantsien konneista.
yks Mantsisen vispilä tuossa. Siellä on hake lentää tuonne paineilmalla puhaltavat tuonne kasaan.